Pidi, se on Minecraft keskiviikko. Ronita Gamerin kanssa. Moikka vaan kaikki, taas kerran Ronita Gamer tässä näin, ja Minecraft Suomea pitkästä aikaa. En tiedä monessa jakso on kyseessä, mutta aika mones, sen voin sanoa. Tosiaan, tämmönen tähystystorni tuli valmiiksi, tuli aika ruma, mutta ei saa haittaa. Ihan ok näköinen. Täältä sitten, kun kiipee tonne ylös, niin tosiaan näkee aika lailla koko paikan. Tähän mä ajattelin laittaa jotain chestiä tähän välit tasan teelle. Me käytin näitä ihmettiiliä tähän katon rakentamiseen. Täältä näkee, niin kuin näkyy tuonne. Ja tuonne ja tuonne, että ihan kiva tämmönen pieni väsäelmä tähän kokonaisuuteen. Onko täällä mitään jännää? Mä en ole vähän aikaan ollut Minecraftissa ylipäätänsä, koska no, siinä oikeastaan koko tämän videon aihekin nimittäin. Mä ajattelin kertoa kuulumiset, nimittäin mä oon tehnyt hirveän monen hirveän monet viimeiset videot joskus ennen joulua jopa. Eli toi, nyt mä teen tän videon ensimmäinen päivä ensimmäistä. Et mä oon pitänyt nyt videoiden tekemisestä lomaa joku 1,5 viikkoa varmaan. Ne, jotka on seurannut mun Facebookia, niin tietää varmaan aika varmasti, että mistä on kyse. Mä tarvin muuten timantteja. Mä olin tosiaan pelaamassa salibändiä Ruotsissa, tiputtiin puolivälierissä. Olisi pitänyt kyllä voittaa koko turnaus. Sitten toi, sieltä kun pääsin 30. päivä, niin heti matka jatkui sitten tonne meidän mökille viettämään uutta vuotta. Hyvin kosteissa merkeissä, että toi, älkää ihmetelkö, että mun ääni on vähän matala tällä kertaa. Nimittäin se johtuu siitä, että päätin sitten mennä alasti juoksentelemaan lumihankeen ja makailemaan ja kierimään saunan jälkeen, ja yllättäen kurkku kipeä ja niin edespäin. Pitäis löytää laavaa jostain. Mä ajattelin alkaa tehdä enchantment tablein, koska mulla tosiaan on tota leveliä aivan pirunaa, ja kappas kukas täällä on. Tämmönen kaveri. Olisiko laavaa jossain? Otetaan nää tästä pois. Mikäs kerros me ollaan? Aini laava on muuten siellä, joo. Hetki pieni. Noin. Mä en ole vähän aikaan tosiaan ollut täällä Minecraftin maailmassa, niin mä oon vähän hukassa, mutta ei saa haittaa. Kiva taas pitkästä aikaa tehdä tämmösiä videoita, että kertoo vaan, että mitä on tapahtunut ja missä minä olen ollut. Ja oli muuten hienoa tulla Ruotsista 30. päivä. Sitten menin katsomaan videoiden kommentteja, niin siellä oli 48 eri videoon kommentoitu. Mä olin silleen, että voi herra jeestas, että mitä mä näin kaikkiin voi alkaa vastaan. En mä sitten viittinytkään vastata kovin moneen. Että mulla oli niinku varmaan joku päälle 100 kommenttia yhteensä lukematta. Että pahoittelut siitä, jos olette kommentoinut, ja mä en oo sitä sitten noteerannut mitenkään, mutta nyt ei vaan pystynyt valitettavasti. Ja nyt kun mä tulin uuden vuoden vietosta, eli mä olin jonkun 1,5 päivää katsomatta yhtään YouTubea, niin toi silloinkin oli tullut 28 eri videon kommentteja, että oli siinäkin sitten, en mä niitä jaksanut alkaa lukea ollenkaan, koska siihen menee ikä ja terveys. Ja tosiaan, mä tein sen punerusaste video ja laitoin siihen, että niin monta kymmentä tykkäystä kun tulee, niin monta punnerusta mä teen per kuolema, ja yhtäkkiä te olette päättänytkin, että no nyt me aletaan tykkäillä Ronin videoista. Niin voilà, siinä on joku 200 tykkäystä, eli mun pitää tehdä joku varmaan 25 punnerusta per kuolema tähän hetkeen mennessä, että aikamoinen homma kautta urakka edessä. Mä en tiedä, että miten mä saan siitä viihdyttävän jakson ja samalla niinku toi järkevän, että mä pelkästään punnerras siinä niin, ja sit vaan puolikuolena lopetan sen silleen, että kiitos kun katsoitte. Mutta se on sen ajan murhe, mä teen sen varmaan ensi viikolla, nimittäin tällä viikolla mä oon niin puhki ja tosiaan vähän kipeäkin, koska piti vähän mennä uiskentelemaan sinne lumihankeen, niin lopputulos on yleensä se, että paha olo ja niin edespäin. Kertokaa muuten, miten teillä meni uusi vuosi, vietittekö sen mökillä, kaupungissa tai kotona, vai serkkuja luona niin edespäin. On kiva aina kuulla, että miten porukka on viettänyt sen.
Ja oliko se raketteja? Meillä oli jonkin verran raketteja. Aika moni ei ollut kuitenkaan meidän kaveriporukasta ostanut niitä raketteja, joka oli vähän sääli, että tosin itse olin niin huonossa kuosissa, että jäi oikeastaan se rakettien kattaminen aika sivusilmälle, mutta onneksi sitten sai jotain siitä irti sentään. Se kyllä jännä. Itse ostin 11 rakettia ja näin ehkä niistä 3 räjäytettävään. Voi vitsi. Mulla on yskäkin, sori. Voi joo. No niin. Hyvä, hyvä. Mutta nyt on tosiaan taas arjessa ja kouluhommat painaa päälle ja niin edespäin, että tekee hyvä välillä olla niinku maan pinnalla eikä vaan riehu kuin mikäkin rasaville. Mitähän tehtiin kirja? Paperia ja nahkaa. Että mun pitäisi oikeesti joku päivä vähän panostaa ja yrittää toi tää joku kunnon asetelma. Ykkydy. Mä tarvitaan timanttia tohon myös. Au. Noniin. Noniin. Eikö se ole näin? Näin. Ja missä kirja tossa? Noin, oli jo. Eniromaista, hehe. Älä sitten. Olipa huono vitsi. Olipa huono vitsi. Ai että just kävin kuumassa suihkussa, kun oli vähän kipeä. Just ajoin 100 kilometriä, tai päälle 100 kilometriä putkeen. Ei oo hauskaa, ei oo hauskaa vähän kun vielä semmonen. Ei nyt, ehkä vähän väsynyt olo ehkä, sanotaan näin. Mulla on semmonen fiilis, että tulevana yönä mä tuun nukkuun niin sikeesti, että vaikka kun talo sitten tulee, niin mä olisin täällä edelleen vaan nukkumassa. Katsotaan tästä vähän tilaa. Ja niin kuin tosi moni on kysynyt, että toi voisiko päästä pelaamaan Ronny the Gamerin kanssa joskus jonnekin servulle, niin tulkaa ihmeessä ystäväni Blocksterin Ristocraft-servulle. Käykää katsomassa Blocksterin kanava, niin sieltä pitäisi löytyä se linkki kyseiselle servulle. Siellä mä aika usein varmaan tuun hengailemaan tulevaisuudessa. Noin, lähti vähän soihtyäkin, mutta ei se haittaa. No, en mä varmaan sieltä videota tee, koska alkaa olettaa touhu semmosella tasolla, että jos mä alan jostain tollasesta tekee videota, niin sit siellä vaan trollataan ja sellaista tapahtuu, että mä en ehkä halua sitä kuitenkaan, mutta ehkä, en mä tiedä. En lupaa mitään, mutta en myös kiellä mitään. Tai sulje mitään pois. No kun taas tästä yön yli. Bro. Noin. Mitähän täältä pääsee ulos? Tästä näin, pääsee tästä näin. Se olisi hyvät viljat, mutta kun en tarvitse tällä hetkellä, niin annan niitten olla aivan siinä vain rauhassa. Missähän täällä on paperia? Äiti, tup. Ei mitään. Eikö täälläkään? Siinä on vain 10 noita ruohonkorsia. Ei ruoha, vaan sugarcaneja. Tarvitaan myös puuta. Ei oteta mieluummin näitä puita, noin viidakkopuut on sen verran kettumaisia. Missä se tossa? Kun me viedän tonne alas sitten ne paperit, no käydään kattoo. Ei tässä mikään kiire oo, ei ole. Kyllä yhtään. Tässäkö? No niin. Entä täällä? Ei, ei. Asiapihvi, sit mennään yks. Monta kertaa mä oon tän jakson aikana sanon asiapihvi. Alkaa vähän nolottaa. No tällä hetkellä kyllä nolottaa vähän kaikki mitä mä oon tässä tehnyt, nimittäin. Ei oo kaikki mennyt ihan putkeen, mutta on se hienoa, että välillä jotkut asiat menee pieleenkin. Ja suosittelen menemään tykkäämään mun Facebook-fanisivusta. Löytyy tosta descriptionista. Sieltä löytyy kaiken maailman hyvin mielenkiintoisia statuspäivityksiä. Että jos haluatte vähän hymyä naamaa joskus iltaisin, niin sieltä aina löytyy jotain hyvin mielenkiintoista. Noin.
Monta... Ei vitsi, ei... Tarpeeksi nahkaa. Sitten kirjahylly tehtiin. Joo, me saa just sopivasti tästä. Ton verran. Noin. Oho. Noin. Tiedät, just yhdestä boosti jää vaille. Nyt se noita muuta tarvii montaa. Ei nyt millään jaksossa alkaa keräämään mitään nahkaa, vaikka se nyt ei ehkä hirveen iso homma oo, kun tossa on noita lehmiä semmonen vinopino, että ei mitään rajaa. Vois oikeastaan melkein ruokkia noi lehmikät. Sitten vähän listiä niitä. Saada nahkaa. Lederhuseneita varten. Ei nyt ne alkaa puuskuttaa, kun mä oon täällä. Ei hyvä luoja. Eli se nyt sinne niin. No, sori. Lisääntykää. No niin, alkaakohan nämä kaikki ole syötettyjä. No niin, sitten vähän vähennetään tästä. Tätä karjalaumaa. Yksi pikkunen taisi ottaa dunkkuun, mut kun Ronny the Gamer ottaa miekka käteen, niin silloin voi tulla vaikoja. Olis tässä nyt pikku paksupäinen otus. Ja se tuli tänne näin. No. Mun puolesta. Sit lisää papereita. Miksi vaan tuli 6 nahkaa? Yka, noin. Yka. Noin, 7. Nyt taisi jäädä jotkut nahat ottamatta tai jotain. Onko täällä jotain vielä? Montakohan kirjahyllää tuohon siihen, että tulee 30 leveliä tarvii? No mulla on nyt 1 vielä. Ei sillä saisi yhtä kirjahyllyä. No mutta mä varmaan lopetan tämän jakson tähän näin ja katselen sitten tuota Enchantment Tablea myöhemmin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja me näemme taas silloin kun näemme. Moi! Trickshottailu on mun elämäntapa. BFA on huonompi kuin kodi. Tosin trikkaajat ei tankilla sodi. Trickshottailu on mun elämäntapa. Vaikka melkein aina feilaan, aina voi koittaa uudestaan.